Mä ajattelin, jos mä käyn hakemaan sieltä tota... What's that shit? No, se on vaan minä. Possible sighting. Up ahead. Day, Verheid, point man. Niin mä ajattelin, jos se on se tota puisto lähellä, mä oon voinut hakea ne loputkin... Ne tota niin, ne... Mitkä ne pallurat nyt onkaan, mä en muista nimeltä, niin... Mä oon voinut hakea ne, mutta... Minkäs teet? Minkäs teet? Lentotehtävä. Jeena, kivoi. Lento- ja jalkatehtävät on kaikista kivoimpia. Niistä mä tykkään. All right. Mä saan taaksepäin. Noin. Ei paha, ei paha. Pikkusen lähemmäs olisi voinut mennä, mutta nää sun pappa tulee. Tulee 15 tonnia. Yeah. Gold medal award. Harmi, ettei tässä ollut mitään päällä. Sitten olisiko täällä hetkona taas life täyteen. Mä otan mitään chance. Kyllä olisi. Taas vähän lisää life. Täyteen vaan. Kerran. Ai, täällä ollaan. No ei perhanaa, miksen mä voin olla rauhassa koskaan? Nyt läks. Joo, nyt riitti. Nyt riitti. Joo, mä yritin niinku laittaa lifeit täyteen, mut ei minun se vaan... No perhanaa, siinäkin. Mulla nyt semmosia suoda. Hei, mitä semmosia? Mähän on Alex Mercer, mä pärjän vihdoin. Olisiko täällä vähän rauhallisempaa? Tulkoon tänne jumpitkin, mä saan vähän syötyä teitä. Täällä pitäis oikein. Paitsi että juuri tuli tänne, mistäkö ne arvostamaan täällä? Etkö ne kuinka kaukana toi on toi jalkatehtävä? Mä oon niin kuin missä mä oon tossa. Mä voisin tää oikeastaan ton tuolta. Ton... Joo, mä lähden sinne vaan suoraan. Tonne noin. Niin mä saan tehtyä sitten vähän tehtäviä, saa vähän rahaa. Sitä lisää expaa. Tai sit mä saan ostettu lisää skillejä. Paranneltua niitä vähän. Mä tosta... Tonni. Hei, tuolla on puisto, jes! Tätä mä halusinkin. Otaks tää... Ui, tuolla olis. Ja käydään nyt takavasti nää ainakin naiset. Hei, tuolla onkin joku tietoa. Terve! Mitä äijä? Lifei tuli vähän. You've seen our order to isolate the subject on site, sir. From General Randall himself. She's more than some test subject. You have no idea what she represents. Don't try and run this like some exercise. We need to move her out of the city. Now. Now. Siellä me Alex Mercer oli. Mercer. Sitten käydään hakemaan ne. Tuolla on yksi. Tuolla toinen. Mä ajattelin, minkä takia puisto on piilotettu näin paljon. Koska pelkästään kun tän kerää, niin täältä saa varmaan joku... Tähän veikkaisin 7-8. Olisikopa niin paljon? Kyllä voi ihan helposti muuten voi saada. Tsinkatkaan, näitä on ihan törkeästi. 4 oli näin pienellä alueella. Ei, mä en taiva. Ja siellä on joku tonnekin vielä. Sitten käydä hakeessa. Se on... tuolla. Terve, mitä äijä? Näitä oli muistaakseni 10, jotka tietää, mutta... Mä en sitten ole What were we keeping from them? Everything. Go on. This... source. It's the key to genetics, but it's also a machine. Churning out the worst viruses ever seen. Things that, if they got out of the lab, could literally erase human civilization as we know it. And how did that make you feel? I wasn't paid to feel.
ja olet tunteeton tyyppi. Ahaha, hei siellä on yksi taas. Katsinkot kannat, että on ihan törkeesti. Mun järkeen ei mahdu. Täällä on vielä muutama. Tuolla on yksi. Hei, mä en tajuu. Nyt on varmaan 15 pienen alueella. Kerätään nyt kaikki, niin saadaan aika paljon pisteitä. Kiitos. Sitten... mä käyn vielä pikkusen tutkistelemassa. Sitä löytyis. Tuo... heti oli yksi. Otaks tuossa sillalla? Onks siellä yhtä? Siellä on yksi. Tuolla on toinen. Katsotaanko tää mitään? Tää mitään? Ei. Jumpi taas vähän noin. Ei oo. Täälläkään ei mitään, sitten mennään tänne. Käydään hakea tää täältä. 42 kasassa. No niin, se on ihan hyvä summa mun mielestä. Ei oo. Sitä laitetaan taaksepäin. Löytyisikö tää vielä? Onko tää sillan alla mitään? Tosta me käytiin hakee ja käytiin hakee. Tässä oli yksi, mutta... hei, oli asia. Voi perhana. Muistin oikein. Kiitos. Oho, ei tonne tiedä. Mitä keikkaa on, että ne ei voi kuulla. Vaan hyppäset pois. Heti on taas... ei muut näet on oikein. Mukaaks tää peli tai jotain? Mä en tajua. Terve. First general order. An in doubt, shoot to kill. Second. No clearance, no passage. Third. Nothing crosses the red line, sir. Siinä on aika yksinkertaiset ohjeet. Sitten vielä vähän tsiigaillaan, onks täällä. Onks sen täältä kautta, onks tää? Haha, siellä on heti yks. Noin 44 kasassa. Olisiko täällä vielä? Ei. Ei. No joo, voisko mennä tehtävään. Hetkonen, missä oli se juoksutehtävä? Joo, se on tuolla. Mennään tonne tehtävälle päin, niin sit sille vastaan. Lifeit on täynnä, loistavaa. Katsotaan vaan, että onks... hei, mikäs tossa? Ohje, nuora. Onneksi juni ei voi tulla. Tää on... niitä ei mun mielestä tuu. Ainakin ne on suljettu aina.